tahti vielä tuossa tiivistyy. Nyt voisimme hetki jutella näistä juoksutossuista. Tällä hetkellä hän erilaisia tossuja on enemmän kuin tarve vaatii, vai voisiko jopa Mika Somppi sanoa niin, että enemmän kuin tarve vaatii. Eli minkälaisia tossuja näillä huipulla tällä hetkellä on? Onko ne ihan sellaisia, että valmistetaan yhtä maratonjuoksua varten uusi tossu vai käyttäänkö näitä jopa useammin? No kyllä mun näkemys on, että kyllä huippujuoksijat niin juoksee varmasti nämä itselleen tärkeimmät kauden päätapahtumat niin sisään ajetuilla tossuilla ja se tarkoittaa, että niin ne on kuitenkin kenkiä, joilla pystyy jopa satoja kilometrejä juosta. Ja ne on kevyitä, ihan tällaisia sarjavalmisteisia kaikille myytävissä olevia malleja. Ja tässä nyt on esimerkkinä tämä Puman Aello tällaista nykyaikaisesta nopean vauhdin kengästä, maratonkengästä. Ja perusominaisuuksia on se, että tietysti tämä päällinen on erittäin hengittävää materiaalia. Kaikki ylimääräiset turhat rimpsut, mitkä tuo paino on jätetty pois. Saumat on minimissään täällä sisäpuolella. Ja kenkä on tällainen aika siro istuva peruslestiltään, eli jalka pysyy kovassakin vauhissa tukevasti eikä liiku. Ja sitten pohja on sellainen, että kiertojäykkyyteen ei välttämättä tarvitse panostaa, vaan tärkeintä on se, että se on rullaava se kenkä päkiästä. Kantapäässä on sen verran vaimennusta, kun on tarvetta. Eli tässä on esimerkiksi tällainen peruskennorakenteinen vaimennussysteemi ja sitten on laadukas tällainen kumiseos ulkopintana ja paino on hiukkasen päälle 200 grammaa, eli on tosi siro ja kevyt tossu. Mutta se on sitten eri asia, että normaali, sanotaan nytten reilusti yli 3 tunnin, 3,5 tunnin juoksijan, että kannattaako hänen valita sitten tällainen tossu omaksi maratonkengäkseen. Ja oma näkemykseni kyllä on että ei kannata, vaan usein parempi vaihtoehto on kuitenkin hiukan tukevampi ja kiertojäykempi ja paremmin vaimennusta antava kenkä. Siitä lienee tässä esimerkki. Kyllä, tämä Teenos. No Teenos on jo, tämä on jo toimii erittäin hyvin tällaisessa perusharjoittelussa. Eli on kiertojäykkä ja sitten tämä vaimennus, niin kuin näkyy, niin pohjassa on huomattavasti enemmän materiaalia ja täällä on tällainen kaksikerroksinen vaimennusrakenne, kennorakenne kantapäässä ja myös päkiä on hyvin vaimennettu tällä kennorakenteella ja tosiaan sitten on hyvin tuettu, eli tässä on niin kuin esimerkki tällaisesta kengästä, joka sopii pronatoivalle juoksijalle ja voisi sanoa, että useimmat peruskuntoilijat, hölkkäjät niin kärsii siitä, että varsinkin silloin kun väsymys iskee lihaksistossa, pohkeessa, jalkaterissä, niin silloin myös nilkan ja jalkaterän ryhti askelluksessa tippuu, heikkenee ja silloin tarvitaan tällaista hyvin tukevaa, hyvin kenkää ja jalkapohjaa tukevaa jalkinetta ja tämä on hyvä vaihtoehto silloin. Ja sitten näiden kahden ääripään väleitä löytyy sitten kenkiä, jotka varmasti on erittäin hyviä vaihtoehtoja nopeeseen harjoitteluun ja sitten kilpailuun. Eli kannattaa miettiä tarkoin, että mitkä on ne omat lähtötasot ja valmiudet juosta eri matkoja ja sen mukaan sitten valita se kenkä sopivaksi. Niin puhuit tuossa, että tämä
vauhti siihen jonkun verran vaikuttaa, että millainen kenkä kannattaa valita. Todennäköisesti myös paino vaikuttaa siihen jonkun verran. Eli jos on käynyt niin kuin minulle, että tuo massakausi on mennyt hieman pitkäksi ja puntariviisari värähtää tuonne hyvinkin lähelle 100 kiloa, niin siinä ei varmastikaan tämmöisellä kovinkaan kevyellä tossulla kannata lähteä liikkeelle. Silloin ehkä jaloille käy huonosti, eli iskupainonnus on huono. Ja tälläkin maratonilla tuolla juostaan asfalttia koko 42 kilometriä ja 195 metriä. Eli siinä kuitenkin tämmöisellä normaalin juoksijalla varmasti kannattaa kiinnittää aika paljon huomiota tähän iskupainonnukseen. Kyllä vaan. Iskuvaimennukseen ja sitten tosiaan tuohon sivuttaistukeen. Ja kyllä se on tosiaan fakta, että mitä enemmän on painoa päällä, niin sitä tällaisia suurempia tukiominaisuuksia, vaimennusominaisuuksia kengältä tulee hakea. Ja myös se on, että toisaalta, että mitä pisempää matkaa, niin kun kilpailuna juokset, niin myös se vaimennus on tärkeämpi asia. Että ehkä nyt joku vitosen tai jopa 10 kilometrin kilpailu, niin vähän painavammaltakin kaverilta menee kevyimmissä tossuissa, missä on vaimennusta vähemmän. Se on varmaa, että pohkeet ja jalat tulee kipeäksi, mutta sitten maraton on jo sellainen matka, että jos lähtee liian huonosti vaimennetulla kengillä liikkeelle painavampi kaveri, niin häviää kyllä monin kerroin sitten sen kengän ominaisuuksien takia niin viimeisen 20 kilometrin matkalla. Mites kengän valinta? Miten löydät oikean lestin? Eli monesti kuulee sanottavan, että siinä vaiheessa kun löysin oikean kengän, niin malli muuttui sen verran, että taas joutuu hakemaan sitä hyvää juoksukenkää. Voiko sen löytää niin, että jostain asiantuntijaliikkeestä tai vastaavasta, että menet sinne paikan päälle ja heti löydetään oikea juoksu tossa? No ilokseni olen huomannut, että suurilla kenkämerkeillä on tällaisia juoksuklinikoita myymälöissä ja siellä katsotaan asiakkaan koekaniinin askellusta siinä matolla ja pyritään sen mukaan sitten valitsemaan oikeanlainen kenkä, mutta mielestäni se kyllä se kantapään kautta valitettavasti se kokemus ja tietyt erehdykset, niin se niin kuin antaa sellaisen varmuuden, että niin tulee se oikea kenkä hankittua. Ja varmasti kaikilla juoksijoilla on kokemuksia vääränlaisen kengän hankinnasta ja se pikkasen niin kuin kuuluu kuvaan, huolimatta näistä klinikoista ja muista. Ei, toinen henkilö ei kuitenkaan välttämättä pysty päälle päin näkemään, että mikä kenkä nyt on paras ja miltä se tuntuu. Ja tietysti se kengän valinta, niin silloin kun menee ostamaan sen, niin jalka pitäisi olla sillä tavalla normaalissa kunnossa. Eli ei esimerkiksi ole jostain seisoskelusta hirveästi turvoksissa jalka ja muuta, eli se oikea koko ja sitten se tosiaan se lesti ja tällaiset asiat, että ne tulee siinä sitten varmasti huomioiduksi. Yksi perusvirhe varmasti on, että varsinkin tällainen peruslenkkeilyyn ja pitkälle matkalle, niin valitaan liian pieni kenkä. Ja sen kanssa, koon kanssa saa olla sillä tavalla tarkkana, että tulee sitten oikea kenkä valittua, koska nämä kengät ei nykyään ole mitään halpoja. Aivan, ja tuossa oli Ilkan kanssa aikaisemmin ollut puhetta siitä, että maratonilla jopa käy niin, eli tämä jalan koko suurenee aika paljon maratonin aikana. Se johtuu mistä? Eli johtuu ilmeisesti siitä, että esimerkiksi jalan nämä kaaret jonkun verran laskeutuu, plus sitten saattaa olla, että pikkusen nestettä kertyy tuonne jalkaterään ja sen takia pientä pelivaraa siihen kenkään kannattaa ottaa. Ei toki liikaa, mutta sopivasti. Ja voisi maalittajana kuvitella niin, että mitä hitaampi juoksia, sitä enemmän ehkä jalan koko muuttuu. Eli nesteen kertyminen näillä huippujuoksijoilla ei välttämättä ole ja ei ehdikään kertoa niin paljon, kun he juoksivat vähän yli 2 tuntia ja tuommoinen
normaali helppo on juoksee 4 tuntia 5 tuntia. Siinä muuten japanilaisjuoksella meni täällä huonosti tossa, eli oma juomapullo oli sen verran huonosti, että joutui tekemään erittäinkin nopeita liikkeitä. Tää porukka yleensä löytää nämä juomapullonsa aika kätevästi omat juomansa puolta, mutta sinne kun pystyy periaatteessa kaikki alle 3 tunnin maratonille jättämään juomansa, niin siellä sitten saattaa olla satoja, eli jopa tuhansia pulloja, niin siellä joskus saattaa olla vaikeita löytää ja joka paikasta ei omaa juomaa saa mukaansakaan, mutta onneksi tuo järjestäjän juomapalvelu toimii hyvin. Järjestäjän juomapalvelusta varmaan silloin otetaan tuota vettä varmuuden välttämiseksi. Aivan. Naisten 10 väliaika muuten oli 34-46 ja tuossa ryhmässä muuten oli Jannekin. Janne oli sen juomapisteellä juuri äsken. Eli Janne on erittäin hyvin mukana juoksussa edelleen. Ja miesten 15 kilometrin väliaika näytti olevan 44-45. Tällä hetkellä kärki juoksee hieman nopeammin mitä tuossa alkukilometreillä, eli nyt ollaan tultu alle 3 minuutin kilometrin vauhtia tuosta kympistä seuraava vitonen, eli sen on tultu jonkun verrankin alle 3 minuutin, koska nyt keskivauhti on semmoista kaksi alusta asti mitattuna 2.58-2.59. Ja siinä mielessä meidän alkuaavistus, että alussa haetaan sitä rytmiä ja lopussa sitten ehkä pyritään juoksemaan kovempaakin ja otetaan kiinni sitä menetettyä aikaa, niin näyttää pitävän suhteellisen hyvin paikkaansa. Eli tässä kuitenkin, vaikka tässä on erittäin kovia kympijuoksijoita, niin juostaan aika lähellä näidenkin kavereiden tämmöistä maksiminopeutta, jos voisi sanoa näillä pitkillä matkoilla. Eli siinä ei kovin paljon pelivaraa ole kiristää. Eli pitää saada kuitenkin se kone käyntiin hyvin ennen kuin pystyy lähteä kolkuttelemaan ihan sinne anaeroottisen kynnyksellä. Se on varmaan näillä kärkimiehillä semmoinen 2-3 minuutin ero maratonvauhdissa ja sitten kympin kilpailuvauhdissa noin 10 kilometrin suorituksessa. Että kuntoilla on tietysti huomattavasti suurempi gäppi pitäisi olla. Tässä nähdään vähän erilaisia askeluksia, kun askeltaa matalampaa askelusta ja ehkä vähän tihempää rytmiä ja siinä sitten voisi jopa sanoa, että vasemmassa laidassa loikitaan näitä komeasti, eli tämmöistä lähes maastojuoksun, kympijuoksun askelta. Siinä ei paljon tietysti painoa kaverilla päällä ole, joten se ei ihan lihaksistolle liian raskaaksi käy, mutta minun massallani tommonen askelus, niin siinä ei pitkään pystyssä pysyisi. Tässä esimerkiksi ihan, jos katsoo tätä japanilaista ja näitä kenialaisia, niin siinä heidän ruumiin rakennekin jo asettaa tiettyjä rajoituksia tuolle käytettävälle juoksutekniikalle. Että kenialaisilla näyttää noin jalat alkavan noin 0,5 metriä korkeammalta kuin tällä japanilaisilla, mutta osoitus vaan siitä, että hyvin monella tyylillä, monenlaisilla edellytyksillä voi maratonilla juosta hyvinkin kovaa, puhumattakaan läpijuoksemisesta. Niin, kun ajattelin, että pitkästä matkasta kuitenkin kysymys, niin se täytyy olla sellainen persoonallinen, luonnollinen tyyli. Tässä ei voi näitä eri henkilöitä eri ominaisuuksilla laittaa samaan muottiin kuin näin pitkästä matkasta kysymys. Mutta eri asia on sitten, kun puhutaan 100 metrin juoksusta, niin lyhyestä juoksusta, että siellä tietyt mittaukset ja testit kertoo ja osoittaa sen, että mikä on se sellainen robottimainen, tehokkain, nopeavauhtinen pyrähdystapa. Ja samalla mallilla sitten kaikki pyrkii juoksemaan tuon 100 metrin juoksun, mutta varmasti maratonilla tämä ei olisi mahdollista. Naisten kärki edelleen täsmälleen samassa koostumuksessa, jos näin voisi sanoa, kun tähänkin asti. Siinä selvästi miehet ovat halkomassa tuulta. Timo-Pekka Kalermo siellä PSA sopivasti naisten kärkiryhmää, eli tässä just kuvassa näkyy 1.1.1.05 numerolla. Hyvin viisaasti juoksee tässä naisten tasaisessa vauhdissa. Erittäin viisaasti naisten tasaisessa vauhdissa sekä huomioon myös kameran paikan, eli Timo-Pekka tuossa kerää
TV-sekunteja paljon, paljon, paljon enemmän kuin Janne Holmeen tähän mennessä. Tällä hetkellä kärjen pitäisi olla ohittanut jo 17 kilometrin kohta, eli siinä he ovat ehkä olleet tuossa hieman alle 51 minuutin, jos tämä meidän tasaisen vauhdin taulukko pitää paikkansa. Maailmanmestaruuskilpailun maratonilla tämä oli semmoinen, jos käytetään urheilutermiä, niin semmoinen kulminaatiopiste, eli siinä Jussi Utriainen komeasti oli kärkiryhmän mukana puoleen matkaan asti ja sen jälkeen tuli noutaja. Mitenkäs veikkaatte? Kärkiryhmästä jänikset saattavat hypätä sivuun, mutta onko tällä tasolla vielä sellaisia kavereita, jotka arvioivat kuntoisen väärin vai onko se sitten vain, että tässä isojen palkintorahojen perässä juostaan niin pitkään kuin mahdollista ja katsotaan, että josko se tällä kertaa maaliin sitten riittäisi. En usko kyllä, että tässä suurin osa niin todennäköisesti pystyy tätä vauhtia loppuun asti jatkamaan. Sellaista normaalia hiuksen hienoa hiipumista, mikä sitten mahdollisesti näkyy puolena minuuttina aina tuonne muutamaan minuuttiin niin tapahtuu. Ja ei tämänkään tason juoksijat tietysti sellaista pysty etukäteen itsestään mittaamaan ja arvioimaan, vaan jos se 3-5 kilometrin kohdalla sitten se varsinainen väsymys iskee, niin se iskee ja se loppu tullaan viimeiset kilometrit sitten tahdonvoimalla ja kaikella sillä kapasiteetilla, mitä elimistöstä ja energian tuottokoneistosta löytyy. Mutta kyllä tuossa ihan varmasti tosi menijöitä. Lähes koko porukka ja tullaan näkee, että varmasti nyt kohtuu monta kaveria juoksee vielä aika lähelle loppua yhdessä. Tuossa äsken vilahti tuo kilometrimäärä ruudussa ja se ei voinut pitää paikkaansa. Eli se todennäköisesti tarkoitti naisten kärkiryhmää, eli naiset siinä tulevat juuri kohta 16 kilometriin. Ja tässä saamme naisten tilanteen 15 kilometrin kohdalla. Kun mainitsit tuosta Jussi Utriaisesta, niin esimerkiksi Pariisin kisoissahan oli semmoinen tilanne, että se pääryhmä eteni semmoista vauhtia, että ehkä oma vauhti olisi ollut pikkusen hitaampi kuin se, mutta kuten tässä on jo lähetyksen aikana monta kertaa todettu, niin se ryhmän vetoapu on niin merkittävä, että siinä melkein täytyy kokeilla, että kuinka siinä pysyy ja hinta on joskus aika kova, mutta se, että pääsee vielä katkettuankin maaliin, niin se on ihan arvokas suoritus, että näitä rajojaan kokeilemalla ja myös löytää ja niistä paljon oppii. Siitä Jussille pitää nostaa hattua, eli Pariisin MM-kisamaratonin loppuun juokseminen siinä tilanteessa, jolloin energiavarastot olivat tyhjentyneet jo aikapäiviä sitten, ja varmasti myöskin semmoinen henkinen pettymys siitä, että suoritus ei ollut ehkä lähelläkään sitä, mitä hän oli etukäteen toivonut, niin siitä huolimatta miehellä riitti virtaa tulla maaliin asti. Se oli kova suoritus. Ja kyseessähän oli yksi ehkä kaikkien aikojen kovimmista, kovatasoisimmista arvokisamaratoneista, että siinä mielessä niin iso joukko eteni todella hurjaa vauhtia niin ihan alusta pitäen, että kova suoritus. Niin, no tietysti tosta voi olla hiukkasen eri mieltä. Sinänsä Jussihan kertoo, että hänen niin kuin tämä juoksusuorituksensa aika aikaisessa vaiheessa niin kuin romahti. Että hän tiedosti itsekin sen, että haastatteluissa, että nyt menee huonosti. Ja toisaalta aina voidaan sitten tietysti ajatella, että mitä se palvelee raahautua, niin kuin hän suoraan sanoen sanoi, jopa 20 kilometriä, ainakin 15 kilometriä sitten matkasta niin kuin maaliin, koska se on elimistölle aika kova juttu ja siitä palautuminen on sitten isomman työn takana, ja jos kumminkin on lähiaikoina muita tulevia juoksuja edessä, niin itse en ehkä olisi juossut maaliin, mutta toisaalta ehkä Jussilla oli sen verran
sellaista velvollisuuden tunnetta, kun oli valittu kuitenkin maan edustajana sinne, että halus sitten hinnalla millä hyvänsä päästä maaliin. Se, että onko se järkevää sitten kuitenkaan, niin siitä voidaan olla eri mieltä. Lyhyellä tähtäimellä ei varmastikaan järkevää, mutta niin kuin Jussi tuossa silloin juoksun jälkeen totesi, että hän on aikaisemmin aliarvioinut tämän kokemuksen merkitystä, mutta ei ehkä enää, tai ainakaan ei niin paljon enää. Naisten kärki etenee erittäin hyvää ja tasaista tahtia. Ja Timo-Pekka Kalermo edelleen siinä mukana, voisiko sanoa, kannustamassa naisia. Oh, hyvin roikkuu vielä mukana, että Timo-Pekka ei ole lähellekään sitä määrää pystynyt harjoittelemaan kuin aikaisempina vuosina johtuen työ- ja perhekiireistä, mutta tämäkin vauhti on ihan kunnioitettava vauhti. Valitettavasti tässä ei oikeastaan näitä väliryhmiä näy, että tässä näytetään sekä miesten että naisten kärkeä, että siinä välillähän tapahtuu hirveän paljon, että siinä on se 20 ja 25 loppuaikaan tähtävässä porukassa on kuitenkin kymmeniä, satoja ihmisiä ja jonkun verran varmaan myös suomalaisia, että olisi mielenkiintoista seurata heitäkin, mutta ymmärrettävistä syistä niin kamera seuraa näitä miesten ja naisten kärkeä. Tässä lienee tavoitteena. Naisella ei varmaankaan maailmanennätys, eli 2:15 ja osia, mutta miehillä maailman nopein maraton aika edelleen tavoitteena. Ja tällä hetkellä kärki on 19 kilometrin kohdalla ja tuossa 59 minuutin jälkeen pitäisi tuohon 20 kilometrin kohdalle saapua. Edelleen kärki on erittäin hyvässä iskussa, jos näin voi sanoa. Ja tuulen halkojat ovat eturivissä. Ja varsinaiset, ehkä loppumaton päätähdet vielä pitävät itseään piilossa tuossa ryhmän keskellä. Polterkat taitaa olla siinä ihan keskellä. Puolimatkan merkkipaaluhan on monelle kuntoilijalle esimerkiksi semmoinen henkisesti hyvin tärkeä, että tämän tason naisilla ja miehillä sillä ei ole niin suurta merkitystä, mutta semmoinen tavallinen kuntoilija, joka yhtäkkiä havaitseekin, että maaliin on vähemmän matkaa kuin mitä on takana, niin siinä vaiheessa, jos on jakanut voimansa oikein, niin se loppumatka voi olla myös hyvin miellyttävää juoksun juhlaa. Huippujuoksijoilla ehkä 30-35 kilsaa on sellainen merkittävämpi juttu, koska siinä pystytään jo selkeästi näkemään, että mitkä on ne voimavarat, tuntemukset ennen loppurutistusta ja tehdään sen mukaan sitten ratkaisut. Ja tietysti tämä liittyy myös siihen kokemukseen, eli tosiaan niin kuin Utriainen mainitsi, niin varmasti sama pätee kaikkien nuorten urheilijoiden kohdalla, eli kokemus on tärkeä asia ja nimenomaan se, että sellainen kauden päätavoite tai iso kilpailu, että se ei olisi enää sellainen ihmetys niin kuin, tai pelottava juttu, vaan että tavallaan sellainen positiivinen rutiinisuoritus eräällä tavalla. Eli tiedetään jo tarkkaan, mitä tehdään ja valmistautuminen menee sen aikaisemmin hyvin onnistuneen kaavan mukaisesti. Nyt siinä 20 kilometriä täynnä ja se on semmoinen 59, 45, 46. Ja siinä mennään semmoista hieman alle 3 minuutin kilometrin vauhtia. Nyt tuosta 15 kilometristä 20 kilometriin ei ole tultu ihan niin nopeasti kuin 10 ja 15 kilometrin väliin. Mutta kuitenkin ollaan alle 2:06:30 loppuajassa. Ehkä tuo 2:05 tällä hetkellä on jo vähän liian kova aika, jos näin voisi ennustaa. 2:06 alle tällä tahdilla ollaan vielä selvästi menossa. Tämä aivan riippuu siitä, että millä taktiikalla tosiaan nämä kärkijuokset on lähtenyt matkaan. Että jos siinä on pikkusen juostu käsijarru päällä, niin saattaa olla, että tämä loppumatka tullaan hyvin kovaa. Että edelleenkin niin olen sitä mieltä, että tässä on vielä ihan edellytyksiä
jopa maailmanennätysaikaa. Niin sellainen ideaali määrä juoksijoita tuossa kädessä. Ei ole turhaa tönimistä noin pienellä porukalla ja siitä nyt jos todennäköisesti se 2-3 juoksijaa jaksaisi rinnatusken tuonne mahdollisimman pitkälle loppuun asti virittäen toisiaan, niin sekin varmasti edesauttaa hyvää loppuaikaa. Tällä hetkellä siinä on nopeasti laskien tällä laskutaidolla, niin onko 8-9 juoksijaa tuossa ryhmässä. Kyllä, ja toinen japanilaisjuoksijoista alkaa pikkuhiljaa tippua kärkiryhmästä. Puolimatkassa varmaan ollaan paljon viisaampia, kun nähdään ihan tasan tarkkaan, että mikä se puolimatkan väliaika on. Että se lienee noin 1.03 paikkeilla, ehkä pikkusen joitakin sekuntia sen päälle. Ja niin kuin tuossa jo tunti sitten totesimme, niin tämä maraton, 30. Berliinin maraton, erittäin suoraviivainen kilpailu. Tässä naputellaan tasaisen tahtiin kilometriä yrittäen. Kärki yrittää 2.05-2.06 puristaa tuota loppuaikaa. Vielä me tietysti lähemmäs 2.05. Ja muut, voisi sanoa, että roikkuvat perässä. Eli Janne Holmeni pitäisi olla siinä kakkosryhmässä tavoittelemassa 20 alitusta. Valitettavasti tällä hetkellä meidän ei ole tietoa, että onko Janne vielä mukana. Ja kuvatkaan eivät tuohon kakkosryhmään ole tässä vaiheessa enää ehtineet. Ja tällä hetkellä tuolla kakkosryhmä noin 200-300 metrin päässä. Valitettavasti ei enää saa selvää, että ketä siellä juoksi. Ihan niin hyvin Janne Holmeenkaan ei erotu. Mutta jos se on tuo 200 metriä tai vaikka hiukan enemmänkin, niin sen mukaan niin siellä kakkosryhmässä vauhti kyllä on riittävä 20 loppuaikaa. Eli toivotaan, että Janne olisi tuossa seuraavassa porukassa kärkituntumassa edelleen mukana. Eli ainakin tuossa juoksun alkuvaiheessa näytti siltä, että siinä muuten yksi jänis heitti leikin kesken. Hänen työsopimuksensa riitti täsmälleen 20 kilometriin. 21.1. Näin siinä saattoi käydä, eli puoli matka. Puoli matkan Grovissa piti olla johonkin tiettyyn aikaan, joka hyvin lähellä varmasti on sitä, mihin aikaan nyt tässä on päästykin. Alkumatkasta näytti siltä, että kärki ehkä etenee hieman varovasti ja tuo kakkosryhmä, Jannen ryhmä, ehkä Janne piti olla jopa kolmosryhmässä, niin etenee vähän rohkeammin, mitä etukäteen on suunniteltu. Toivottavasti Janne tuntee oman kuntonsa niin hyvin kuin siitä juoksusta voisi päätellä, eli tällä hetkellä hän on erittäin kovassa kunnossa. Tässä vaiheessa, kun puolimatka on käsillä ja tässä on 21 kilometrin puolimatkan väliajat ja tuosta kahdella kertomalla päästään siihen, että lopputulosarvio on sen 2.06 ja siitä kun vielä kiristää tahtia, niin kuin Ilkka sanoi, että loppumatkalla ammattimies jaksaa vielä kiristää, niin päästään sen hieman alle 2.06, ehkä jopa 2.05.30. Ehkä tämänkin arvion kanssa joutuu vielä häpeämään. Niin, Ilkka Järvimäki, tuolla on 35 000 juoksijaa Berliinin maratonilla tällä hetkellä. Itse olet käynyt siellä 6 kertaa juoksemassa. Mikä tekee Berliinin maratonista sen arvoisen, että 35 000 ihmisen kannattaa sinne lähteä juoksemaan? Se on hyvä kysymys. Sinne varmaan tulijoita olisi vielä enemmänkin, mutta johtuen ihan siitä, että tuo reitti mahduttaa vain tietyn määrän juoksijoita, niin sinne on päätetty rajoittaa tuo osanotto määrä 35 000. Ja yksi osoitus siitä tavallaan reitin ahtaudesta on myös se, että nämä 10 000 rullaluistelijat, jotka aikaisemmin ovat luistelleet samana päivänä kuin juokset ovat juosseet, niin on nyt pystytty siirtämään eri päivälle ja se niin kuin vähän vapauttaa lisää tilaa juoksijoita varten. Reitti on tasainen, erittäin kaunis, järjestelyt ovat erittäin toimivat saksalaiseen täsmälliseen tyyliin ja tunnelma on tosi hyvä ja monelle kuntoilijallekin sillä on suuri merkitys, että reitti on semmoinen, että siellä pystyy juoksemaan
suhteessa kuntoonsa niin hyviä aikoja. Erittäin kova näin, kyllä. Berliinin maraton alkoi siitä 30 vuotta sitten, että juoksijoita oli vajaa 300. Maraton on kasvanut erittäin paljon. Johtuuko se kasvun pyrähdys oikeastaan siitä, että Berliini yhdistyi, entinen Itä-Berliini ja Länsi-Berliini, eli Berliinin muuri siitä poistui välistä. Eli tämä on tämmöinen myös jonkunlainen matkailukohde. Kyllä, se on varmasti yksi tekijä, että mä luulen, että Berliinin maraton on kokenut kaksi tämmöistä hyppäystä. Tämä ensimmäinen tuli siitä, kun näiden suurten massamaratonien, kaupunkimaratonien tapaan, päästiin juoksemaan kadun, kaupungin kaduilla, ja siinä niin kuin selkeä hyppäys oli. Ja toinen selkeä hyppäys oli sitten se, että päästiin tosiaan itäpuolelle ensimmäistä kertaa, että siinä niin kuin tavallaan juoksemalla yhdistettiin kaksi eri kulttuuria, ja se oli hyvin suuri merkitys varsinkin saksalaisille. Suomen suurin ulkomainen maratoni on Tukholman maratoni. Siellä tänäkin vuonna juoksi semmoinen 4000 suomalaista maratonia. Berliinissä kai on vain semmoinen pari sataa. Eli siihen verrattuna voisi sanoa, että erittäin pieni joukko suomalaisia juoksijoita. Joo, Berliinissä suomalaisia on 200-300 väliltä. Se osaksi johtuu siitä, että sinne on toki huomattavasti hankalampi mennä kuin Tukholmaan, ja matka on pidempi ja se on jonkun verran kalliimpi. Plus sitten, että tässä vaiheessa kautta moni on jo ehkä juossut Helsingin kadulla ja sen jälkeen tavallaan pistänyt joukkuteinät naftaliiniin ja odottamaan seuraavaa kilpailukautta. Berliiniin kyllä kannattaisi mennä isomminkin joukkoon. Tässä kelaajat lienevät saavimassa maaliin tällä hetkellä, eli siinä aika vilahti jossain vaiheessa ruudussa 1.20 ja 1.3. Tällä hetkellä. Vai uskotunko, että esimerkiksi kelaajat tässä vaiheessa saapuvat maaliin? Hyvin todennäköistä, että kelaajat yleensä lähtee 10-15 minuuttia ennen juoksijoita, eli se niin antaisi semmoisen ajan koko ajan kuin 1.20 ja osia. Ja noudattaa varmaan tämmöisellä tasaisella reitillä niin hyvin heidän suorituskykyyn liittyviä aikatavoitteita. Tätä voittaa tulla maaliin. Voittaa tulee siinä maaliin. Jatko se on 25-20. 1.20-20, joo, tuolla tulostaulukin löytyy minunkin silmiin ja tuolta ylärekonasta. Erittäin kova aika, erittäin kova aika. Siinä jopa polkukaudella saa ihan ajalla vauhdilla päästäkseen tuollaiseen loppuaikaan. Täytyy sen verran vielä sanoa tästä. Jos Suomen toiseksi suurin maraton juostaan Tukholmassa, niin Tanskan toiseksi suurin tai jopa suurin maraton juostaan Berliinissä. Eli tanskalaiset ovat ylivoimaisesti suurin vierailijaryhmä Berliinin maratonilla. Heitä on siellä tuhansia, muistaakseni parhaina vuosina ollut 5000 paikkeilla, ja varmasti tänä vuonna päästään hyvin lähelle samoja lukemia. Ilkka, olet juossut runsaat 50 maratonia ja hyvin monessa eri paikassa, eli olet maratonmatkojen järjestäjänä ollut aikaisemmin juoksijaleidessä ja nyt seuraavaksi Runners World-leidessä. Ja kun laitat näitä isoja maratoneja järjestykseen, olet käynyt juoksemassa New Yorkissa, Honolulussa, eksoottisia paikkoja, niin mikä on se hieno paikka, missä maratonia olet itse juossut? Pelkäsin tätä kysymystä. Jokainen maratonhan on luonteeltaan erilainen, että niissä kaikissa on tiettyjä piirteitä, jotka varmasti jää mieleen. Ja maraton on kokemuksena myös semmoinen, että se paikkakin kummasti näyttää kauniimmalta, jos siinä kyseisessä tapahtumassa onnistuu suurin piirtein sillä tavalla, kun on ajatellut. Ehkä tästä johtuen niin Berliini on kyllä yksi paikka, joka on hyvin lähellä sydäntäni. Ja johtuen siitä, että siellä on tosiaan järjestelyt toimii erittäin hyvin ja reitti on kaunis ja siihen liittyy niin paljon muitakin mahdollisuuksia siihen maraton viikonloppuun. Toki näiden eri maiden suurkaupunkien maratonien vertaaminen on vähän sama kuin vertais omenoita ja päärynöitä, että molemmat on hyviä, mutta eri tavalla. Tässä kärki taivalta on ohittanut jo 24 kilometriä ja seuraavaksi on tulossa 25 kilometriin. Siinä kärjen pitäisi 25 kilometrissä olla noin 1.14 ja hieman yli ajassa, jos ja kun aikataulu edelleen pitää paikkansa. Tämä kohta on semmoinen, jossa
tämä oli aikaisemmin pikkusen myöhemmin, kun reitti on muuttunut, niin tästä vähitellen alkaa semmoinen loiva ylämäki, joka jossain vaiheessa taittuu sitten Wilder Eberin kohdassa, missä on hirveän paljon kannustusta ja muun muassa erityisesti kuntoilijoita motivoiva Samba-ryhmä kannustamassa, niin siinä taittuu semmoisi loivaksi alamäeksi, jossa pystyy varmasti per kilometri niin joitakin sekunteja kiristämään jopa vauhtia. Ja se ylämäki on kuitenkin semmoinen, että siinä ei hirveän paljon minuutteja tässä vaiheessa matkaa vielä tai sekunteja menetä. Että tässä saattaa olla, että tänne 30 tultaisiin olla hyvinkin jopa siinä parhaassa mahdollisessa aikataulussa. Ja tästä nähdään kärkiryhmä alkaa, voisiko sanoa, tiivistyä, eli harventua. 5 juoksijaa enää kunnolla kärkiryhmässä mukana. Viime vuoden voittaja ja sitten numerolla 2, eikä niin, Paul Terkat siinä, joka voisiko sanoa niin, että käsikirjoituksen mukaan tämän vuoden voittaja ajalla 2.05 ja osia. Ja varmasti. Kärki tosiaan tiivistyy, 25 kilometriä juostu. Käsikirjoitusten mukaan mennään edelleen. Ja tässä taitaa pikkusen tämä maasto nousta, että ilmeisesti se on syynä, että minkä takia nämä kaksi muuta tuossa kärkiryhmän takana olevaa ei ihan pysy tuossa tahdissa mukana. Ja tuossa vauhdista kun putoo, niin aika äkkiä niitä metrejä sitten rupeaa tulemaan siihen väliin. Näin jos päällisin puoli arvioi kuvaa, niin viime vuoden voittaja on kyllä ensimmäinen näistä 5, joka tippuu pois kärkikahinnoista, mutta katsotaan, pitääkö paikkansa. Naisten kärki edelleen täsmälleen samassa koostumuksessa kuin tähänkin asti. Venäjän Ivanova johtaa edelleen, eli tässä numeroilla F4. Hyvä luoma sen näköisenä. Juoksee. Kattelee vähän taakse. Erittäin hyvä voima sen. Ivanovakin on juossut 2.25.34 parhaimmillaan, eli on ihan naisten maailman kärkikaartia, että siinä mielessä niin tässä vaiheessa matkaa pitääkin meno vielä näyttää hyvältä. Kyllä tällä hetkellä pitäisi olla niin, että kärjen olisi pitänyt ohittaa oikeastaan, tai pitäisi tulla näillä hetkillä, tai olisi pitänyt ohittaa tuo 25 kilometriä ihan näillä voitteilla ollaan. Sinne näköjään kenialaiset keskenään jakavat juomaa ja meno on erittäin sopusaa. Voisiko sanoa, että siinä eri tallin miehet toimivat yhteisen hyvän eteen. Jokaiselle juomapullo, niin juomaa löytyy. Aivan yksi jäniksistä jää tässä vaiheessa pois. Maratonhan on semmoinen matka, että siinä tavallaan niin vastustajia ei oikeastaan ole muuta kuin se pitkä matka, että jopa ihan näiden kärkimiesten kesken tavallaan niin kuin jaetaan apua keskenään ja sama koskee sitten ihan näitä kuntoilijoita, että jos siellä joku saa itselleen sienen tai juomamukin, niin hyvin helposti sitä antaa eteenpäin sitten sen jälkeen, kun on itsestä nauttinut, että siinä mielessä tämä on ihan loistava urheilija. Ja näiden väliaikatulosten perusteella on jo helppo arvioida, että voitto menee Keniaan. Siltä ainakin näyttää tässä vaiheessa. Ja alle 3 minuutin tahtia, eli kärki taivaltaa sellaista hyvinkin lähelle 2.05. Kovaa mennä. Eli kilometrivauhdilla 2.58 päästään täsmälleen 2.05. Joo, nyt vaan harmi, kun ei ole nähnyt sen toisen ryhmän tilannetta ja ennen kaikkea, että kuinka paljon se isompi porukka on nyt sitten perässä. Että jos eivät ole hirveästi yli minuuttia kauempana, niin silloin tämän kannalta, jos on porukassa mukana, niin näyttäisi ihan hyvältä. Mutta näin tämä kuva sitten vaan tulee tuolta, että ei oikein ole tilanteesta selvyyttä. Ja nyt voisi sanoa niin, että joko Timo-Pekka Kalerma on kiristänyt tahtia tai jättänyt naiset, voisiko sanoa, että oman onnensa nojaan.
tai sitten voi olla, että on vauhti muodostunut pikkusen liian kovaksi ja vähän on joutunut antaa periksi. Että ilmeisesti tuolla pikkusen 50 metriä takana, niin siellä ainakin näkyy tuttu hahmo. Aistenkin vauhti on sitä luokkaa kuitenkin, että siinä täytyy olla ihan Suomessa kansallisen tason huippujuoksija, että pysyy vaivattomasti tässä kyydissä. Tuossa vähän aikaa sitten puhuimme tästä maratonmatkailusta. Olet järjestänyt jotka näitä maratonmatkoja ympäri maailmaa joka puolelle, niin minkälaiset juoksijat maratonmatkoille osallistuvat? Ovatko he ihan näitä huippujuoksijoita, jotka hakevat huippuaikoja ympäri maailmaa, vai minkälaisia osanottajia sinun matkoiltasi löytyy? No onneksi ihan kaikenlaisia, että toki on ollut ihan näitä kärkipään kavereitakin, mutta hyvin paljon myös semmoisia, jotka ovat olleet huolissaan siitä, että jos maratonin maali on ollut auki 6 tuntia, niin heillä on ollut ihan aiheellinen epäily siitä, että ehtivätkö he siinä ajassa maaliin. Että kaikki oikeastaan tällä välillä, että 2 tunnin 20 minuutin juoksijoista, miesjuoksijoista, niin aina yli 6 tunnin maratonareihin. Ja se on ehkä tämän tapahtuman ja myös niiden matkojen rikkaus, että siellä ihmiset pystyy vaihtamaan kokemuksia hyvin erilaisista lähtökohdista lähtien. Ja kaikki voivat oppia toisiltaan jotain. Ja sitten myös tavallaan tämä tietynlainen sosiaalinen yhteenkuuluvaisuus, että ollaan kuitenkin kaikki, oli vauhti mikä tahansa, niin ison haasteen edessä ja 42 kilometriä on kaikille 42 kilometriä. Helpolla siitä ei pääse kukaan. Tässä kärki on tiivistynyt 3 mieheen. Vieläkö voimme olla varmoja siitä, että Paul Terkatilla on 2 jänistä häntä vetämässä, kun tossumerkit ovat tällä hetkellä menevät ristiin, eli Paul Terkat juoksee Naikin tossulla ja sitten siinä on 2 filan juoksijaa. Mä uskoisin, että kyseessä on jänikset, mutta joskushan on käynyt silläkin tavalla, että jänis on ollut vahvempi kuin ne juoksijat, joille hän on hankittu jänikseksi. Eli on tehnyt vanha-aikaiset ja yllättänyt koko porukan. Tässä tapauksessa tuskin niin pääsee käymään. Terkat on kuitenkin vuosikausia ollut maailman ihan terävimmässä kärjessä. Ja uskoisin, että tässä kyllä perataan hänelle nyt ihan loistavaa loppuaikaa. Ja ajan perusteella olemme tällä hetkellä noin 27 kilometrin kohdalla. 8.4 ainakin juoksee, juuri nimikin tulee, eli Titus Munchin, erittäin rennon näköisesti. Ja kun kaikki juoksijat ovat pieniä ja kevytrakenteisia, niin hän on erittäin pieniä ja erittäin kevytrakenteinen. Joo, painoi varmaan yli 60 kiloa ole ja se kaikki massa melkein mitä on, niin se on tehokkaasti sitten jalkojen lihaksistossa. Tässä näemme ensimmäistä kertaa pitkän aikaan oikeastaan tämmöistä vähän isompaa kuvaa. Kakkosryhmä ei kovin lähellä tällä hetkellä ole. Vaikea tietysti on päätellä, että kuinka pitkälle tämä kakkosryhmä on, mutta niin, tässä oliko tämä. Tämä oliko semmoinen kohta, jota on mainostamaan Samba-ryhmä. Kyllä, ja tästä alkaa alamäki nyt, joka kestää noin 4-5 kilometrin ajan ja heittää nyt vauhti tuossa kiihtyy. Sen takia, että pikkusen saattoi aikataulusta tämä ryhmä jäädä nousun aikana, mutta nyt tilanne on ihan eri. Tämä on semmoinen paikka, missä on eniten yleisöä. Sitten Kurfürstendamm hetken kuluttua on tietysti myös ihan täynnä. Pääkatu, jonka varrella aikaisemmin sieltä maali, niin on ihan täynnä yleisöä, mutta täällä Wilder Eberissä niin meininki on todella huima. Varsinkin kuntoilijoilla, kun aikaa nauttii sitä tunnelmasta, niin se on erittäin palkitsevaa. Berliniläisiä alkaa kerääntyä reitin varteen erittäin paljon. Koko ajan näyttää siltä, että yleisö on enemmän ja enemmän. Tuosta alamäki juoksusta voisi kuvitella, että alamäkeen lasketteleminen on helppoa puuhaa, mutta itse asiassa lihaksille se taitaa olla jopa kovempi rasitus, eli siinä tätä tärähdystä tulee aina enemmän. Eli alamäessä saattaa saada jalkansa siihen kuntoon, että juoksu käytännössä vähän niin kuin loppuu tai joutuu ehkä pudottamaan vauhtia ja hakemaan uudestaan huippuvauhtia. Mikalla taitaa kokemusta olla tästä, kun pitkässä triatlonissa, niin elimistö on muutenkin erittäin väsynyt
lähes 4 kilometrin uinin ja 180 kilometrin pyöräilyn jälkeen, niin siinä alamäkeen ei välttämättä heti huvita lähteä juoksemaan. No ei, mutta ehkä ääripää esimerkki tuosta alamäkijuoksun ihanuudesta on tosiaan nuo seikkailukilpailut, kun saattaa olla niin, että juoksupätkä on 2 tuntia ylöspäin ja sitten tunti alaspäin, niin siinä alaspäin tulovaiheessa puolivälissä, kun kumminkin maksimivauhdilla pyritään menemään niin, että nilkat ei mene poikki ja pysyttäisiin pystyssä liukkailla kivillä irtosoralla ja juurakossa, niin se on todella niin kuin tuskasta, usein yhtä inhottavaa kuin oikein tiukkaa ylämäkeen juokseminen. Mutta tässä kyllä nyt maratonilla nämä kaverit ilmeisen hyvin ottivat tuon alamäen ja askellus on rennon näköistä ja varmaan ne sekuntihyödyt, mitä noissa alamäissä on mahdollisuus ottaa, niin nämä juoksun taitajat sen kyllä osas rullaavalla tekniikalla. Tässä naisten kärki näkyy olevan 24 kilometrin kohdallaan, eli semmoisen merkkipaalun tuosta vasemmalta havaitsin, ja Timo-Pekka Kalermo edelleen siinä kärjen takana. Erittäin hyvin vauhdissa mukana. Eikä tuskaisen näköistä ole meno ollenkaan, eli juoksuasento pysyy ihan varsin hyvin ryhdissään. Olisiko vähän toivomisen varaa siitä, että lantio on pikkasen alhaalla? No. Tällä hetkellä, kun 1.24 ja 25 alkaa tulla täyteen, kärkiryhmä on ohittanut tuolla 28 kilometriä ja alkaa tulla pikkuhiljaa tuohon 29 kilometriin. Ja 30 kilometriä pitäisi taittua hieman alle 1.30. Sikäli mikäli aikataulussa, ja oikeasti voi sanoa, että kun aikataulussa edelleen ollaan. Että juoksu tuossa kärjessä näyttää niin hyvältä, että tuskin sieltä enää mitään sippaamisia tulee. Nämä ovat niitä ammattilaisia, jotka kyllä oman kuntonsa erittäin hyvin tietävät ja tuntevat. Kuusnumerolla niin oli Ornella Ferrara, joka on muutama minuuttia ennätykseltään hitaampi kuin Ivanova, mutta vielä tässä vaiheessa antaa ihan hyvän vastuksen venäläisjuoksijalle. Ferrara, italialaisjuoksija, jota minä tuossa taisin alkumatkasta sanoa saksalaiseksi. Se taisi olla kyllä ihan oikein sanoa, että se oli ilmeisesti Kaden Vessensen, jota saksalaiset seurasi siinä tiiviisti. Saksalahan ei oikeastaan uutta Pippikin jälkeen ole ollut semmoista ihan huippunimeä esimerkiksi Berliinissä juoksemassa. Että on toki kovia aikoja syntynyt, mutta ihan kärkipään taistelussa ei ole saksalaisia ollut mukana. Sonja Krolik-Oberen, entinen triathlonisti, niin on arvokisoissa pärjännyt hienosti, mutta ei ole Berliinissä vielä onnistunut tai ollut mukana. Ihan sillä tavalla, kun olisi varmaan saksalaiset yleisö toivonut. Tästä voisi sanoa, että erittäin ihaltavan näköistä juoksemista. Erittäin rentoa menoa. Näyttää siltä, kun he olisivat tällaisella, voisiko sanoa jopa sunnuntailenkillä. Vauhti on alle 3 minuutin kilometriä. Ja erittäin rennosti, sulavasti. Ja hyvä asia on, että tosiaan 3 kaveria kuitenkin vielä näin hyväkuntoisena 30 kohdalla niin yhdessä. Eli pystyvät kirittämään toisiaan ja todennäköisesti tulee varsin kova aika kyllä nyt syntymään, että koska tässä nyt ei hirveän vaikealta näytä kellään 3:lla tuo juoksu, niin se lupaa kyllä hyvää vauhtia viimeiselle 10:lle. Aivan. Tietysti tällä hetkellä ollaan sellaisessa vauhdissa, että sitten jos sippaaminen tapahtuu, se tapahtuu totaalisesti ja siinä vaiheessa vauhti putoo erittäin dramaattisesti, niin kuin esimerkiksi Jussi Utriaiselle kävi tuolla MM-kilpailussa, jossa loppujen lopuksi hän taivaasi viimeiset kilometrit
jopa 2 minuuttia hitaampaa kilometrivauhtia kuin, kuin normaalisti, eli erittäin paljon normaalin lenkkivauhdin alle. No, todennäköistä on, että tästä yksi henkilö katkee, mikä on toisaalta myös merkki siitä, että vauhti on silloin kova ja ne 2 muuta jaksaa sitten toivon mukaan hyvin loppuun asti. Se, että jos tuossa nyt 40 astikin tuollain 3 porukalla hölkytellään, niin melkein hymyillen, niin se kertoo siitä, että silloin sit loppujen lopuksi se loppuaika ei olekaan ollut se tärkeä asia. Toivon mukaan näin ei ole, vaan nyt aletaan jossain vaiheessa kyllä sitten voimavarojen mukaan kiristämään jopa tahtia ja jännä nähdä, että kuka siinä näistä 3 lähtee rynnimään keulille. Pitäisi olla Terkat todennäköisesti, mutta saas nähdä. Käsikirjoituksen mukaan näin. Ihan näillä näppäimillä ollaan 30 kilometrin kohdalla, eli tuossa näytettiin tätä vauhtia 20 kilometriä ja 21 kilometriä tunnissa tällä hetkellä. Paul Terkatillahan on hallussaan tällä hetkellä maailman toiseksi paras maratona, eli nopein puolimaratona, eli hän on juossut 2:05.48 maratonin ja hän pitää hallussaan puolimaratonin ennätystä, joka on on 59 minuuttia ja 17 sekuntia, eli vauhtireserviä hänellä tuntuisi kyllä riittää. Siinä mennään tällä hetkellä hieman alle 3 minuuttia vauhtia, eli se oli 1:29 ja 45 suurin piirtein, jossa vauhdissa tultiin tuohon 30 minuutin kohdalle, eli se tarkoittaa semmoista hieman yli 2:06 loppuaikaa tällä hetkellä. Ehkä ihan sitä kiristystä ei tapahtunut tuossa 25-30 minuutin välillä, mikä tarvittu olisi. Eli saadaan jännittää sitä, että pystyykö tämä ryhmä maailmanennätykseen vai ei. Kyllä he vielä ajatellen, kuinka paljon ollaan aikataulusta jäljessä ja kuinka paljon on matkaa jäljellä, niin kyllä siinä hyvät mahdollisuudet on, mutta se on sitten nyt nähtäväksi näe, että kuinka paljon siellä todellisia voimavaroja on vauhdin lisäämiseen. Seuraavat kilometrit tässä ovat erittäin ratkaisevia, eli seuraavan 5 kilometrin aikana varmasti tiedetään, että missä mennään 35 kilometrissä. Siitä voisi sanoa, että siitä alkaa jo melkein loppukirja, eli sen jälkeen varmaan huippujuoksijallakin on sellainen ajatus, että maali on erittäin lähellä ja ehkä semmoinen henkisten voimavarojen merkitys kasvaa siinä vaiheessa. Ja myös sillä tavalla, että puhtaalla, jaa, minä sanoin tuon ajan selvästi väärin, eli 1:29.25, eli ollaan hyvin, hyvin lähellä 2:05 aikaa sittenkin. Alla 2:06 ajassa tällä hetkellä. Näin pääsemme miesten kärjen kuviin ja tällä hetkellä miesten olisi pitänyt ohittaa jo 35 kilometriä, jos ja varmasti kun he ovat edelleen aikataulussa. 36 kilometriin pitäisi tulla siinä 1:47 aikaan noin suurin piirtein. Sen tuosta